Kuka seuraavista henkilöistä lähti sun mukaan autiolle saarelle? Temen kysymys sulle oli, mistä maasta tulee parhaat oluet? Slovakiasta, Suomesta vai Saksasta? Missä se tsekkii sinne laittanut? No mut noista mun on pakko sanoa nykyinen kotimaani Saksa. Kahvi maidolla, kermalla vai mustari? Mustana. Kiitos. En tiedä vaan, siis suoremmin kahvi on jäänyt vähemmän tuolla Keski-Euroopassa. Niin kuin varmaan kaikki aloitin jollain tuplaa lattella, että maito oli niin perkeleesti aina 18-20-vuotiaana, mutta sitten pikkuhiljaa siirryttiin cappuccinoon, sitten espresso macchiato ja nyt pelkkää espresso, ellei tuplaa espresso. Kyllä se mustana menee täälläkin toi suoraan kahvi. Mikä joukkue seuraavista mieluiten? Leijonat, susijengi vai lentopallomaaja? Kovin jälkeen painon leijonat, että se on leijonat täyttävä. Kuka seuraavista henkilöistä lähti sun mukaan autiolle saarelle? Pasi Rautiainen, Juha Pirjanen vai Mika Nurmela? Ottaisin kaikki mukaan. Siitä saisi aika hyvät pippalot, että siinä olisi Wilson lentopallot jäisi kakkoseksi, että on tärkeää. Ei, mä ottaisin toi, koko Valkeankosken Juha Pirisen mukaan. Mikä ruoka seuraavista mieluiten? Burgeri, pizza vai siive? Siivet. Niitä on itse asiassa jumalauta, niin kun mainitsin, niin lähtisin heti syömään. Mikä seuraavista voitoista mieluiten? Bundesliigan mestaruus, mestarien liigan voitto vai Euroopan mestaruus Ukrainassa? Euroopan mestaruus Ukrainassa. Ja sit loppuun Sakulle kysymys korvalla. Mjällby, Dundee vai Helsinki? Hyvä. Olihan se Dundee. Joo.